Sairaaloiden päivystykset ovat kriisissä. Odotusajat mitataan tuntien sijaan päivissä ja potilaita on jouduttu lähettämään takaisin kotiin. Miksi Suomen terveydenhuolto on näin heikossa jamassa? Kysymme HUSin Lasse Lehtoselta. Helsingin ja Uudenmaan sairaanhoitopiirin diagnostiikkajohtaja ja terveysoikeuden professori Lasse Lehtonen. Mistä tämä sairaaloiden päivystysten kriisi johtuu? Kysymyksessä on pitkäaikaisen kehityksen tulos. Eli meillä on vuosia vähennetty sairaalapaikkoja ja laskettu sen varaan, että vanhat ihmiset selviää kotihoidon parissa, mikä on tietysti sinänsä ihan hyvä ajatus. Mutta sitten kun tähän vanhusten määrän lisääntymiseen liittyy myöskin työvoiman tarjonnan väheneminen, meillä on yhä vaikeampaa ja vaikeampaa saada henkilökuntaa hoitamaan vanhuksia sekä kotipalveluissa että sitten erilaisissa hoivalaitoksissa, niin silloin potilaat helposti siirtyy siihen palvelupisteeseen, joka on aina auki, eli sairaaloiden päivystykseen. Ja sitten kun jatkohoitopaikkoja on aika huonosti saatavilla, niin sitten päivystykset menee tukkoon, kun nämä hoitoa tarvitsevat vanhukset jää sinne päivystykseen. Tämä on varmaan se avainsyy, eli meillä on vanhusten määrä edelleenkin kasvussa, työvoiman tarjonta vähenemässä ja nyt tämä kysyntä ja tarjonta on mennyt pahasti epätasapainoon. Miten päivystykset selviää tästä joulun ajasta, kun työntekijöillä on lomia ja sitten tämä talven influenssakausi iskee kunnolla päälle? Riskit on todella, todella suuret ja mä oon itse jo ollut ainakin pari kuukautta hyvin huolissani, että saadaanko tämä tilanne hallintaan. Eli todellakin meillä on yleensä sairaanhoitohenkilökunnassa tämmöinen, joka puhutaan vähän niin kuin väsymysepidemiasta liikkeelle. Eli kun on 2 vuotta hoidettu koronaa, niin aika moni on käyttänyt sen venymiskykynsä loppuun, eikä enää halua niin kuin lomia ja vapaata polttaa sen takia, että on sairaaloissa kuormitustilanne. Ja todellakin meillä on aika paljon hengitystä ja infektioita liikkeellä, mukaan lukien sitten korona, joka aiheuttaa sitten sairaslomia ja sijaisia on tosi vaikea saada. Eli tilanne on kyllä aika uhkaava suoraan sanottuna nyt joulua ajatellen. Ja tuossa tammikuussa aloittaa nämä uudet hyvinvointialueet. Tuoksi ne mitään helpotusta tähän tilanteeseen? Perusongelmaahan ne ei ratkaise, eli sote-uudistuksen ajatushan oli vain jakaa uudestaan sosiaali- ja terveydenhuoltoon käytetyt rahamäärät, ja itse asiassa siihen liittyy myöskin se ongelma, että sitten palveluja järjestäneille kunnille annettiin tavallaan kannustin pyrkiä minimoimaan nämä kulunsa, koska heille jäi sitten sitä enemmän rahaa käytettäviksi muihin tarkoituksiin, mitä pienemmiksi sote-kulut painettiin, eli me lähdetään niin kuin vähän alibudjetoidussa tilanteessa tähän koko järjestelmään. Useimmat hyvinvointialueethan on jo suoraan ilmoittanut, että ne tekee alijäämäisen budjetin ja sitten taas valtion talouden tasolla ei ole varauduttu siihen, että rahan tarve onkin suurempi. Eli siellä on niin kuin iso ongelma rahoittaa tätä ja sitten kun 70% sote-kuluista on henkilöstökuluja, niin se suoraan se rahoitus heijastuu sitten siihen, että millaista palkkaa voidaan ihmisille maksaa tai kuinka paljon henkilökuntaa voidaan ottaa töihin. Ei tätä akuuttia kriisiä, se ei sinällään niin kuin helpota tai ratkaise. Ei, että itse asiassa sanoisin jopa, että tähän vaikeuttaa, koska tällä hetkellä niin kuin sairaanhoidon ja sosiaalitoimen johtamisen aika kuluu tähän uudistukseen. Eli on niin kuin, tavallaan yritetään pelata montaa peliä yhtä aikaa ja kun joudutaan tätä hallintoa ja siihen liittyviä akuutteja kysymyksiä pistää pystyyn, niin sitten toki se aika on sitten osin pois tämän vanhuspalvelujen ja päivystyksen kriisin ratkaisemisesta. Miten sitten tämä vanhusten hoidon hoitajamitoitus, joka nyt tuossa kiristyy ensin huhtikuussa jonkun verran ja sitten joulukuussa 0,7, niin sekin vissiin vähän vaikeuttaa tätä päivystystä ja sairaalatilannetta. Se tulee lisäämään sitä työvoiman tarvetta ja kun se iso ongelma on just se, että se työvoiman saatavuus on heikko, niin kyllä se tulee edelleenkin vähentämään sitä hoitopaikkojen tarjontaa ja se sitten taas kuormittaa sitten sairaaloita ja päivystyksiä. Haasteenahan on tietysti se, että meillä on paljon aika raskashoitoisia vanhuksia, joissa tämä hoitajamitoitus on hyvinkin perusteltu, eli siellä tarvitaan työvoimaa, mutta sitten kun tämä menee niin kuin läpi kautta linjan, niin sitten myöskin niissä yksiköissä, joissa ehkä selvittäisi hiukan kevyemmällä henkilöstömitoituksella, niin joudutaan vähän ehkä yliresurssoimaan sitä palvelua. Että tässä on omat ongelmansa, että tämmöiset niin kuin yhden koon sukkahousut ei kyllä niin kuin istu tähän koko palvelujärjestelmään, että siellä pitäisi olla enemmän liikkumavaraa sen henkilöstömitoituksen suhteen.
myöskin niin, että sitten oikeasti huolehdittaisiin siitä, että niissä raskaissa päivystyspisteissä on, tai raskaissa palvelupisteissä on riittävästi henkilökuntaa, koska siellä sitten se henkilökunta myöskin väsyy siihen aika kovaan työpaineeseen. Olette kokoomuksen ehdokkaana ensi kevään eduskuntavaaleissa. Mitä sote-kriisin ratkaisemiseksi pitäisi tehdä? Me ollaan nyt tällä hetkellä kovasti tippumassa muiden pohjoismaiden kelkasta sekä niin kuin koko terveydenhuoltojärjestelmän rahoituksen että vanhuspalvelujen suhteen. Sote-uudistus ei ratkaissut tätä rahoitusongelmaa, koska eihän valtio voi jatkuvasti vaan ottaa velkaa näiden asioiden hoitamiseksi. Et meidän on pakko löytää keinoja siirtää sosiaaliturvan sisällä rahoitusta eri asioista toiseen. Ja olen itse kiinnittänyt huomiota siihen, että meillä on niin tulonsiirtojen osuus on BKT:stä selkeästi korkeampi kuin muissa Pohjoismaissa, mutta taas sitten palveluihin käytetty rahamäärä on pienempi. Eli meidän pitäisi pystyä tavallaan siirtämään sitä rahoitusta tulonsiirroista palveluihin ja samalla toki sitten pienentämään sitä lainanoton tarvetta. Eli nämä kokoomuksen ehdotukset esimerkiksi asumistuen ja työttömyysturvan arvioinnista niin on sinänsä hyvin linjassa niiden ajatusten suhteen, mitä itse ajattelen. Tärkeää on kuitenkin sit muistaa, että meillä ei ole oikeasti varaa näistä palveluista säästää, vaan meidän on pakko tulevaisuudessa jopa niihin, tai on joka tapauksessa pakko investoida niihin lisää, koska tarvitsijoiden määrä kasvaa. Eli siirretään budjetin sisältä niin kuin sosiaali- ja terveyspalveluiden rahaa sieltä niin kuin sosiaaliturvasta? Tämä on ainakin minun oma ehdotukseni, ja samalla tietysti toivottavasti sitten saadaan kannustumia sitten myöskin työnteolle ja kasvulle, ja sitä kautta sitten pienentää sitä sosiaaliturvan ja tulonsiirtojen tarvetta. Hyvä, kiitos paljon haastattelusta. Kiitos.